Joo. No niin. Ollaan kauppaa menossa tästä. Kauheeko on pimeä tää ruutu? Täällä on niin hirveästi valo. Ollaan kauppaa menossa tässä. Tää on tää leirintäalueen otse. Leirintäalueen kauppa. Täällä on kaiken näköistä myytävänä. Pekka siinä valmiina. Mennään katsomaan. Hei. Mitäs täällä on? Kiertää täältä. Anne. Joota. Tänä voittaa. Otas. Kimmo. Ai ai, mitä herkkuja täällä on. Voi hitsi. Aivan vanhaa. No. Täällä on viinapulloja. Myös vähän musta tuntuu, että täällä on katsottu tällaisia vokko pieniä pulloja. Vuorgaa. No sit on tää on sitä tämä. Se on ihan hirveä. No joo. Haluatko sitä, pitääkö se ostaa sitä, heittääkö se vaaleille tai tarvitaanko me leipää? Kuulitko? Jos sen pyytää 40. Kyllä nyt tietää. Joo, kyllä. Ei, mutta... Camping car. Kuulitko? Anne, pitääkö ostaa sen pyytää tai jotain? Voidaan sitä ostaa. Meillä ostaa vaaleita leipää ja sitten ostaa ruisleipää. No alkaa ne mun ruisleivät olla vähän kuiva. Mitäs Anne olut? Tuota niitä sämpylöitä nyt siitä. Täällä on oluet vissi, tai mieti. Tässä on viinaa. Ota viiniä. Ota sitä rahaa sieltä yhteisestä kassasta. Nyt etsitään vähän muutama pullo. Täällä on makkaroita. Täällä on makkaroita. Hei, tarvitsä nyt niitä nakkeja. Eikö meillä on nakkeja? No niin, mä ajattelin, jos tarvii niitä. Minkälaiset nuo mini tuollaiset, missä on pekonia? No ne on varmasti hyviä. Mitkähän mä näytän? Otan semmoinen ja rillataan niin. No niin. Rillataan tällainen. Otetaan tällainen. Mä etsin sitä. Mä muistan, se oli täällä jossain. Kulassikeitto. Suppentoffe. Kulas. Kutes se on? Tomaattikeitto. Onko tässä nyt? Tossa. Katso tätä. Kulassikeitto. Aha. Tuota. Ai ai, älä vielä. Kun otan nyt pari purkkia. No eikö tarvitse. Ne tuosta nyt on neljälle. Toinen kanssa mukaan. No ei muuta sitten. Tässä on näitä polognes-kastikkeita. Katos kun siinä on nuori, mutta on lihalia. No mennään sieltä kaljakosasta. Ei sitten me olku jo tässä kaljakosasta. Ota vaan irto pullo. Tuolla perällä on jo kaljakasta. Ei, ei, ei. Ei kuule ole. Täällä on mehuja. Tarvitsä mehuja, et? Ei tarvitse. Täällä on nää. Täällä. Suolatikkuja. Tuossa on tuupa, siinä tuolla on peksi. Tuolla on pakkauksessa tuolla.
perään. Meinaatko mukaan? No en minä mitään korjaa rupea ostaa. Ei mitään korjaa nyt siinä. Nämä pieniä pakkauksia. Mitä? Tässä seinällä. Siis ei peksiä. Messiä ottaa nyt siellä. Aitolla yksi vai? Yksi. Ei siellä ole heinäkin. Ei oo. Ota peksi. No siitä tuli peksiä. Ei enempää tarvikaan. Sattuu tuttu ole auto takakontis kaljaa ihan riittävästi. Ei se auto, niin se on viina. Limonaatia ei tarvita, ei me tarvita ei mitään, tarvita. Kun meillä on niin paljon kaikkea. Hausko. Hausko. Katsotaan tätä. Maksatko sinä vai maksatko minulle sinun rahoista? Maksa minun rahoista. Mitäpä sitä muuttamaan käytäntöä kesken matka. Niin. Eihän meidän nyt tarvi, ei tarvi mitään muuta. Suolatikkuja, kun sä ostit. Joo. It's kimbap. It's very good. Kimbap. Mihinkä se meri? Mitä te nyt ostitte? Mä ostin vaan noita välipaloja. Välipaloja? No niin joo. Se on ihan hyvä. Oo. Mitä? Omenaa. Joo. Omenaa. Mä otan tänne kassa. No niin, ei tarvitse sammuttaa tänne. Oosa.